taas tähän näin pyöräilyvideo. Mutkin tää on vähän vieroho tai krikee tai markorepassia. Tää on oikeastaan että niitä matkitaan itse asiassa. Sehän matkitaan koko YouTubea, että mitä ei me nyt niitä matkita, että tällaisia videoita on monella henkilöllä aika paljon, ettei tässäkin tämän matkitus silleen. Ymmärrän mitä joku sanoo, että joku matkii jotain viherahoa, joku laittaa YouTubeen video. Onhan niitä videoita Marko Repassilla, Krikellä ja kaikilla muillakin, että ei siinä ketään matkita. Ei siinä ketään matkita, joo. Ei se ole automaattisesti vierahan matkimista tämmöset videot. Tai Kriken tai Marko Repassin, että ei se vaan matki ketään. Tosiaan tällainen viilempi ilma ja ilma tosiaan. Tarkoitus mennä käymään tuolla kauppakeskuksella. Hankala ajaa kyllä kamera kädessä pyörää tällä välillä. Vittu on isompaa kykyä. Joo, tosiaan tuollista. Tarkoitus on mennä käymään. Kohta perille. Tuo menee tie. Tuo menee itse asiassa Virroon, mutta tuo menee tie Vaasoon. Tuolla vähän enempää. Tosiaan tuolla se tarjotus meni käymään. Hieno kauppakeskus. No, mutta täältä tähän.